Pitäkää kivaa, mutta olkaa varovaisia. Joo, joo. Otan ton korin vielä. Moikka! Vihdoinkin yömaastoon. Tätä on odotettu. Vitsi, kun painaa. Milla, miten sulla on noin paljon tavaraa mukana? Jep. No hei, mulla on 2 telttaa ja ruuat, niin kyllä tässä nyt tulee paljon tavaraa. No joo, mutta mä voin vaikka Röllin kanssa kantaa sitten ton eväskorin. Okei, kiitti. Vähän jotain helpotusta. Minne sitä ajattelitte suunnata yöksi? Varmaan etsitään kalliolta joku tasainen paikka ja sitten mennään sinne. Joo, ja sit siinä lähellä pitää olla hevosille joku juomapaikka. Okei, mä tiedän jo valmiiksi ihan täydellisen paikan. Siinä semmonen lampi vieressä. No niin hyvä, mutta muistakaa olla varovaisia ja soittakaa heti, jos tapahtuu jotain. Juu juu, Anni, älä nyt murehdi turhia. En murehdi turhia. Varmistan vain, että kaikki sujuisi hyvin. Mun hevosilta kuitenkin lähdette sinne reissuun. Mutta pitäkää hauskaa. No niin, haetaan hepat sitten tarhasta. Vitsi, mä oon oottanut tätä niin pitkään. Vitsin painopareppu. Vai yömaastoon? Meidän on kyllä Erika sitten pakko mennä säikyttelemään niitä sinne. Ootko sä ihan varma nyt? Joo, joo, todellakin. Me pelästytetään ne niin pahasti, että niillä lirahtaa housuun. No, okei. No niin, Rölli, tuuppas. Hei, entä jos siellä on jotain metsän eläimiä, jotka tulee syömään meidät? Hei, ei tuolla metsässä ole mitään muuta kuin tyli kettuja ja jäniksiä ja sit jotain peuroja. Entä jos siellä on karhuja? Täällä alueella on kyllä nähty liikkuvan karhuja ja susia. Elina, älä huijaa. Ei ole nähty. Se oli vitsi. Olisit Milla nähnyt ilmees. Mutta saattaa siellä kuitenkin olla jotain mörköjä ja aaveita. Just joo. Kyllä näyttää lännensotolla aika isolta Felixin selässä. No niin, kyllä näyttääkin. No niin hei, kamat kantoja menoks. Vitsin makuupussit. Ois pitänyt varmaan noin riimut ja riimun narutkin ottaa. Mahtavaa. Joku tulee alas selästä ottamaan ne. Me voidaan antaa ne. Tässä. Kiti. Pitäkää kiva ja jännittävä yömaasto. Juu, pidetään. Moikka. Miksei me olla ikinä aikaisempaa lähdetty yömaastoon? Mä oon miettinyt ihan samaa. Olemme kuitenkin käyty Rampon tallille jo monta vuotta. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Otetaan ravipätkä. Koittakaa pysyä perässä. Meillä on vielä pitkä matka sinne kallioille. No ei kai meillä mikään kiire ole kuin koko päivä aikaa. Mut meidän pitää tehdä se nuotiokin, että me saadaan paisettua niitä vahtokarkkeja. Oh, no voi vitsi. Voi vitsit. Mitä nyt? No toi lampi, mihin me piti mennä juottamaan hevosia, niin siinä ei ole vettä, se on ihan kuiva. Niinku ei pisaraakaan vettä. Mitä me nyt tehdään? Ei meillä ole niin paljon pulloissa vettä, että me voitais antaa niistä hepoille. Meidän pitää vissiin mennä sinne toiselle lammelle. Mä en halua sinne rämeikköön. No ei meillä oikein muuta vaihtoehtoa. Tai on, palata takaisin tallille. Mut sinne on niin pitkä matka jo täältä, että sit meidän pitäis kyllä jäädä sinne yöksi. No, mennään sinne rämeikölle sitten. Siellä ainakin on vettä aina. Tää on heti inhottava vaipia. Kuolleita kasveja vaan. Voiks tää vesi olla edes niinku turvallista hevoselle? No ei se nyt mitään myrkkyäkään ole. Ei nyt ehkä mitään maailman puhtointa lähdevettä, mutta kyllä sitä nyt juoda voi. Miettikää, jos se Tarun hevonen, se Kelpiä, nyt nousis tuolta ylös. Hiljaa!
Semmoista ei nyt oikeesti ole olemassa, okei? No joo, mutta ei voi koskaan tietää. No niin, eiköhän tähän riittäisi. Lähdetään nyt sinne kalliolle pistää niitä telttuja valmiiksi. Vauhtia, Erika! Joo! Eihän meillä ole mitään hajua, että mihin ne on mennyt. Me etsitään vaikka koko yö! Äiti ja iskä huolestuu. Mun pitää olla kotona viimeistään 10:00. No mun pitäisi olla jo 7:00. No niin, voitaisko me vaan lähteä? Ei käy! No ihan varmaan kallioilla, kun siellä on niin kauniit maisemat. Mä en jaksa käveen siinä asti. Nyt ei oo vaihtoehtoja. Vihdoinkin me ollaan täällä kallioilla, mutta mihin me leiriydytään? No tässä tuulee aika paljon. Etsitään joku suojaisempi paikka. Mä tiedän yhden ihan täydellisen. Lähti. Me pitää ottaa se kiinni. Hyppää Milrelli selkään. Joo. Hitsin Felix. Pysähtyis jo. Kiinni jäi. Felix. Hei, eikö tässä olisi aika täydellinen paikka meidän teltoille? Hei joo, niinpä. Tässä on just pehmeätä sammalta ja sitten tuolla on tommonen, mihin saa nuotion. Noni, aivan, täydellistä. Aletaan pistämään sitten telttoja pystyyn. Eli mä en jaksa enää. Mulla on kävelty ihan vaikka kuimman tuntia. Mulla on nälkäkin. No joo, niin on mullakin. Mä voisin syödä vaikka hevosen, mulla on niin kova nälkä. Hevosista puheen ollen, mitäs tuolla on? Me löydettiin ne! Okei, nyt kuuntele tarkasti mun suunnitelma. Nuotio alkaa olemaan valmis, niin Elina, miltä siellä teltoilla näyttää? Yksi makuupussi puuttuu. Se varmaan tippu, kun mä tipuin Felixin selästä. No, kyllä me pärjätään kahdellakin. Haluatteko juomista? Joo. Täällä on vaan 2 pulloa. Häh? Kyllä mä pistin sinne 3. No ei joo. No jaetaan sitten noin. Elli, anna mullekin. Oho, loppu. Just. Täällä alkaa vähän hämärtää. Kerrotaanko kummitustarinoita? Ei. Joo. Oh. Mä voin kertoa sit kelpiestä. Antaa tulla sitten. Taru kertoo, että metsän siimeksissä on lampia ja vesistöjä, ja niissä piilee vaara. On huhuttu, että vesistöstä nousee kauniin hevosen muodon ottava olento, joka sitten ei olekaan niin kaunis. Se houkuttelee ihmiset ratsastamaan selkäänsä kauniin ulkomuotonsa avulla, mutta sitten... Se vie ne sinne veteiden, hukuttaa ne ja syö. Joo, tiedetään. Te ootte nössöjä. Voidaan mennä vaan syödä ne leivonnaiset, mitä mun äiti antoi mukaan. No joo. Hieno rölli, kohta aletaan nukkumaan. Teilläkin on kaikki hyvin. Mä käyn vielä pistolla jossakin puskassa. No moikka hepolit, mä menen tästä ohi. Apua! Tuolla mettässä on jotain! Ai niinku mitä? Joku aave! Just joo! Nyt milloin vaan nukkumaan? Aha. Au! Kuuleeks sä askelia? Kuuletteks ton? Elli ja Erika! Olisitte nähnyt ilmeenne! Tietääks te vanhemmat, että ootte täällä?
Eikö teillä ole kotiintuloaikaa? Kello on jo 12. No, ihan sama. Hupsis. Okei, mä soitan Annille. Teidän vanhemmat on varmaan ihan sika huolissaan. No, tehnyt teistä varmaan ilmoituksen poliisillekin. Varmaan pelkät joku on kidnappannut teidät. Mut voidaan me jäädä teidän kanssa yöksi. Mä en uskalla enää täällä pimeässä kävellä täältä mettästä pois. Anni tota sanoi, että ne voi jäädä meidän kanssa yöksi tänne. Ja aamulla sitten mennään tallille. Mikä sai teidän idean edes tulla tänne? No mä halusin säikytellä teitä. Niin, mäkin ehkä en oikeesti olisi halunnut, mut Elli pakotti. Okei, nyt vaan ahtaudutaan näihin telttoihin ja nukutaan. Jee, kiva yökyläily! Mun aikas iloinen. Missä hevoset on? Mitä? Ne on karannu! Come on, ei! Elli, onks sä päästänyt ne vapaaks? En! Okei, otetaan nyt ihan rauhallisesti. Ne on ihan sata varmasti juossut vaan tallille takaisin. Joo, Anni on yrittänyt soittaa mulle 15 kertaa ja laittanut viestiä. Hevoset on siellä. Elli, onko se ihan sitä varma, että sä et päästänyt niitä vapaaksi? No en oo päästänyt niitä vapaaksi! Nyt me joudutaan kävelemään tallille, miksi mä semmoista olisin halunnut? Ihan varmasti sä olit sinä ja Erika. Ei ne muuten lähtis tosta noin vain juoksemaan. Ei, en ollut minä! Okei, kerrot sä nyt vaan kamppeet ja lähetään. Kiva vitsin patikointikin tähän päivään. Ihan oikeastaan tästä vielä puuttuu, että me joudutaan rämpimään takas tallille. Tää on sinne monen tunnin matka.